pari kirpputorilöytöä. Ja aloitetaan vaikka tällä, mitä Luna tässä haistelee. Eli on ostanut tämmösen mukin. Ja tää on härkä toi horoskooppimuki. Sebastian Kinkki. Eli tämmönen. Kaikki varmaan näki sen jo. Ja sitten mä ostin keittiön koristeeksi tämmösen lehmäpankin, koska lehmät syö näköjään hintalappuu kiinni. Tämä on tämmönen värikäs. Ja sitten mä ostin keittiön myös uudet verhot, mutta mä en jaksa mennä kuvaamaan niitä, joten mä tungen tähän videon valokuvan niistä, jonka mä otin mun kaverille, kun mä näytin Faceissa, että millaiset ne on. Eli se kuva tulee nytten. Eli tämmöiset pienet kirppislöydöt, eli tää lehmäpankki ja sitten toi noin härkähoroskooppimuki ja sitten ne verhot.